Ja hello, se on Elmo tässä, tervetuloa uudelle videolle. Mut ennen kuin aloitetaan, niin vedetään nopea recap, että mitä tässä on tapahtunut. Mulla on aika yksinäinen olo, joten mitä tapahtui? Meillä oli hyvä porukka, hyvät pelit, oli kiva grindata. Mut yksinkertaisesti porukka pelasi liikaa, ja sitten kun kontentti loppuu, niin ne lähtee muualle. Ja näin se dominoefekti alkoi. Ja näin, kaverit katos, ja jäljelle jäi vain minä. Ja kasa kiviä. Itse vieläkin tykkään New Worldista, ja haluaisin grindata siinä. New World on hienosti rakennettu peli. Mielestäni vaikeampi, mutta vähän selkeämpi kuin moni muu MMO-peli. Ja varmasti vaikuttaa se asia, että mä oon ruosteessa. Ja näin pitkän ajan jälkeen pelaaminen tuntemattomien kanssa ei oo sama kuin pelais kavereiden kanssa. Mutta mulla on suunnitelma. Koska mä oon ruosteessa, mä tarvin harjoitusta ja mä tarvin pelikavereita, niin mennään pelaa Final Fantasyä. Joten heippa New World, meikä tulee takaisin sitten kun on saanut tarpeeksi kokemusta tankkaamisesta ja on valmis pelaa taas New Worldia. Joo, Final Fantasy itsessään voi olla vähän helpompi, mutta oh boy, se lataaminen oli tuskaa. Nyt voidaan aloittaa. Mennään video pari. Ja näin, tervetuloa Final Fantasy pariin. Itse kyllä uskon siihen, että vaihto New Worldin ja Final Fantasyn välillä tulisi olemaan suhkot helppoa, joten on high hopes vielä. Mutta miten enempää tässä sitä selittää, mennään videon pariin. Elikkä heti alkuun vaihdoin roolia Lancerista tankkiin ja lähdin vetää hunttia. Sitten pelasin rulettia kavereiden kanssa, että sain vähän ensimakua tankin roolista, joka meni mielestäni ihan hyvin näin Final Fantasyssa. Mitään erikoista siinä ei ole kyllä kerrottavana, joten otetaan pieni montake tähän. Ja tosiaan mä en osaa yhtään navigoida tässä pelissä, mutta ei se mitään. Sen takia tätä pelata, että tässä voidaan kehittyä. Joo, mennään tonne. Olisi hieno juttu, jos mä pystyisin pitämään semmosen päätavoitteen jokaisessa jaksossa. Ja varmaan optimaalinen tavoite olisi, että saatais mountti. Ja mä oon nyt level 26, niin kaukana ei oo kyllä sekään tavoite. Joo. Tää mun liikkuminen on niin tätä. Pääsisikö mä tosta menee? Onks mä oikeassa paikassa? Hei, hetkonen. Mennään täältä. Tästä näin. Yes. Nice. Tuolta katsotaan. Joo. Joo, no mennään. On tää kyllä hieno maailma, pakko myöntää. Tästä pystyy nauttimaan, tää on hienosti rakennettu, hienosti tehty. En tiedä, onko se vaan sitten mussa vikana, että kamera, mekaniikka, UI. Varsinkin se, että en kyllä pystyisi ohjaamalla tätä pelaa. En tiedä, olisiko se ihan mautonta. Ehkä ajan kanssa kaikki onnistuu. Mennään ottaa toi tosta nopea. Mulla on kyllä semmoinen paha tapa, että jos mä haluan harjoitella mun taistelumekaniikkaa, kokeilla erilaisia komboja, niin mä vaan hakkaan mobeja ihan älyttömästi. Tänne näin. Ei. Meks mä oikeeseen suuntaan? Ja näin, eihän mä osaa navigoida. Taas se nähdään. No niin, katsotaan mihin tää meidät vie.
Joo, kyllä. Noniin. Skip. Oh my. Yes, oh my. Nyt on kyllä maailmanhistorian huonointa tankkausta. Joo, huomaa, että harjoitusta tarvii taistelemisessa. Vissiin mä en osaa nyt ohjata. Juu, tänään ei kyllä onnistu. Takaisin sieltä! Noniin! Ei ollut mikään mun maailman parhain pelaaminen. Mut sillä mennään. Jees. Nice. Saatiin sekin tehtyä. Jees. Palataan nyt takaisin sinne. Katsotaan. Joo. Ja sitten tonne. Joo. Joo, sulle juuri. Joo, pälä. Kyllä. Till sea shallows all. Joo, kyllä. Juuri toi. Jees, jatketaan tarinaa eteenpäin. Pakko kyllä myöntää, että mun pelaaminen on vielä niin tönkkö, että on pakko pitää tää mäppi tässä eessä, että mä tiedän mihin mennä. Tossa pitäisi olla semmonen väylä. Joo, jos mä menen tonne. Mutta kyllä tää tästä menee ihan hyvin. Aluksi tää on vähän tönkköä, mutta kyllä se siitä. Hello. Muuten kertokaa ihmeessä, jos te haluatte enemmän nähdä tätä tarinaa ja näitä cutsceneja, koska tällä hetkellä mä vaan aika paljon skippaan niitä. Saatte nähdä jatkossa. Mut joo, laittakaa ihmeessä kommenttia, niin saatte nähdä jatkossakin enemmän. Laittakaa ihmeessä viestiä, jos haluatte nähdä enemmän tätä tarinaa. Ja niinpä, rakas kumppanini antoi hyvät kamat myöskin mun hahmolle. Niin, ja kivaa kommentointiakin tuli vastaan. Tässä esimerkki siitä. Wait, what? What? Hello. Hello. Onks mä ihan dum-dum? Voisitko sä kertoa, mitä mun pitäisi tehdä? Wait, what? Kerros vielä. Ahaa. Okei. That's it. Mitä mun pitäisi viihdyttää teitä? Ei voi muuta kuin vaan sitten kiertää ja mennä questin pariin. Okei. Nyt mulla meni vähän hermo. Nyt mua ei enää pysytä mikään. Kuulkaas, matka on tullut siihen pisteeseen, että mennään hakee Chocobo. Ei jaksa enää. Mennään hakee se. Tämä. Jaksa enää odottaa. Nice. Ja meitä odottaa Chocobo tuo alhaalla. Hello there. Ja ymmärtääkseni kaupungin rajalla. Hei, kato, tossa. Yes, kyllä. Vissi. Yes. Aletaan laittaa nimiä tulille.
Joo. Tää se on. Ei hyvänen aika. Ei hyvänen aika. Elikkä tosta noin. Nice. Mennääs mut tonne kaupungin ulkopuolella. Jees, nyt me ollaan varmaan oikeassa kohdassa. Jees, ja tosta noin. Jep, ja sitten tosta pitäis... Vissiin, kattokaa! Hieno, ai että. On se upea. Kattokaas meidän Chocopstappeni. Ai että. Nice, älyttömän hieno juttu. Mun mielestä on ollut ihan älyttömän hieno matka aloittaa. Saatiin mountti Mad Chocopstappeni. Mut tosiaan mä oon nyt level 28, joten mä uskoisin, että Paladini ei oo kaukana, niin mä uskon, että se olisi hyvä seuraava etappi. Joo, mä veikkaan, että se ei oo kaukana, että se olisi varmaan seuraavassa jaksossa, että Valkyrien ja Chocopstappenin seikkailut jatkuu seuraavassa jaksossa. Joten saa nähdä, miten tässä käy. Katsotaan, selviydytäänkö vai tuhoutuuko tää kaksikko ihan täysin. Hyvä aika, tätä oli kiva tehdä. Odottakaa kakkosjaksoa.